Okei. Ja taas videoblogi. Elämää miettinyt. Kaikkea. Että mitä tässä elämässä voi tapahtua. Minkälaista kaikkea kokea. Semmoisena, että pitäkää itseluottamuksen täysillä ja olkaa rohkeita. Jos te ette ole niin ystävän seurassa, tuutte semmoiseksi. Ystävät tukee niitä todella paljon, joo. Kyllä. Ja onni on. Kyllä. Joo. Pieni hetki. Vaihdan tässä musiikkia joksikin muuksi. Noin. Niin kuin huomaatte, taas Cheatin kappale. En kyllä kovin usein kuuntele. Ja näin. Sitten tämmöstä päivän mietteitä tässä on lukenut. Tykkään runoista. Aikaa sille ei aina kyllä oo. Pitäis kokeisiinkin lukea. Ja tälleen. Tuossa torstaina jo kokeet. Ei siinä mitään. Ei. Ja sitten kaikki niinku yleensä niinku, että kukaan ei nykyään oikein puhu kellekään. Sitten suomalaiset on just tämmöiset, että me halutaan olla itsenäiset. Me ei niinku haluta puhua kellekään niinku mistään asioista, eikä ystävillekään, koska pelätään, että niinku ne niinku ei pysty pitämään niinku sitä oman tietona aina. Näin. Tietysti on kyllä ihmisiä, jotka pystyy, mutta ei aina kaikki pysty. Kyllä. Joo. Pikkasen tylsä on tässä juu. Tossakin on yksi musta laukku. Ihanaa. Joo. Se kissa taas siellä makailee, joo. Ihan taulu siellä. Joo, ja tuolla tommonen. Yeah. Juu. Ei siinä mitään tossa on tommonen. Noin. Ja meikkiä. Kyllä. Mut hei, mä lopettelen tässä. Moi.